No joo, se on pottu karataan ja tällä on valmis kisat mennä siihen, mä mennään YouTubeen. Hyvä. Oletko pestä YouTube? Valmis kisat mennä se tiellä ja siellä on isoja miehiä. Niin nyt nostaa sitten tuo Jani-Pekka Eerola. Mitkä se on? Fiilikset. Ensin jännitti ja Janna Kakka kuikki lahkeesta, mutta nyt ei ole mitään probleemaa. Noniin. Ja nyt taas kannu. Siellähän on henkilöitäkin mukana. Joo, nyt on voimannostokisoissa tulossa. Ja minä olin siellä valvannut niitä tuloksia. Ja sitten ne mennään oikein ja pyyttelin sen tietokoneelle. Ja näin. Isoja raatoja ne siellä nosteli. En hirveästi saanut sinne pätkiä otettua, kun piti koko ajan silmä tarkkana olla, mutta on mulla jotta sitten. Niitä laitella se nyt tähän videoon. Eipä tässä tämän kummasempia. Mennään nyt kotiin tästä ja näin.